Vaan kaikille. Se on IMG täällä ja teatterielämän toistaiseksi viimeinen video tällä kaudella. Tänään kaksi viimeistä esitystä. Saadaan nähdä kuinka paljon porukkaa tulee ja millainen repla menee. Toivottavasti tänään menee yhtä hyvin kuin kaikki muutkin kerrat. Vähän se on tämmönen synkkäinen ilma tai tämmönen kostiahko tälle. Ei tässä mitään. Lähetään he Annikselle. Hei hei mitä kuuluu? Sitten kaikki on ok. Ja hyvä sun on puhuu. Kun sä et tiedä miltä musta tuntuu. Hei hei mitä kuuluu? Ei, enää sit lähtee. Kaksi viimeistä esitystä tänään. 3.7. Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Niin kuin Mille MG sanoo siinä biisissä. Mut ei mitään. Mennään vaan sisälle tästä näin. Huomittu lukossa. Ei pääs sisälle. Mahtaakaa tästä tuu samanlainen tragedia. Mutta silloin ekas kaudessa. Noni. Toistaiseksi viimeinen esitys on sitä ohi. Ja nyt on näin muutama tunti taukoa. Mennäänkään mä. Supista hakee lounasta ja sitten oikein koopusta ja vastaa kaikille meidän ryhmälle se plus ohjaajille hienen suklaapatukka kiitokseksi tästä vuodesta, vaikka tämä ei tai itse asiassa on tähän sillä lailla niin ohjelmia. Oli alkaa sitten viimeinen esitys heittämältä ja Tunnamäki täällä niinku muuttunut iskoks. Mun mielestä ei kuulu suhde tämmöisestä kuin vakava asia. Loppuu pian. Viimeinen esitys alkaa ihan kohta. Kaikki hyvä loppu aikanaan. Nyt tuntuu, kun on viimeinen esitys tänään meneillään. No, tosi kiva, että silleen on saatu kaikki mennä hyvin. Tälleen, mutta tää on tosi kivaa. Mutta on... Vähän harmittaa, kun loppuu. Olisiko halunnut jatkaa vielä enemmän? No joo, mutta on tää ollut silti aika raskasta. No selvä. Vaikeeta tähän näytelmään on ollut tehdä käsikirjoitus. Aika vaikeeta. Tää on niinku kautta mielistä palasista, et niistä tulee semmonen yhtenäinen kokonaisuus, niin on tää ollut aika vaikeeta. Mihin sä oot saanut niinku kaikki inspiraatiot siihen käsikirjoitukseen? Näistä ryhmäläisistä ja onnistuneista luolueista aineksista. Ja mikä niinku on parasta ollut käsikirjoituksen tekemisessä? Varmaan se, että näkee sen, että kun se oma teksti herää jollain tavalla. Mitä mieltä olet koko näytöksen niin tekemisestä ollut? Mitä mieltä olet? Niin, on aika ihana ollut. Ja itse niin kuin siis se lopputulos ennen kaikkea. Mitä mieltä olet nyt, kun tämä nyt loppuu, kun on viimeinen esitys? Kiitos. Elämän kevät. Se on nyt sitten ohi. Se on loppujen loppu. Nyt siitä ohi oikeasti. Vittu, minun rupeaa oikeasti kyllä. Tätä on siis niin. Tätä on siis niin mahtava tehdä. Siis tää on niinku oikeesti niinku ryhmästä tehty tämä koko juttu. Me ollaan niinku ryhmästä tehty, että ilman meitä, siis me ollaan se elämänkevät. Ilman meitä kaikkia. Me ei oo saatu tehty tämä, kun tähän liittyy meidän kaikkien elämiä. Et me ollaan niinku yhdessä tätä tehty ja sitten käsikirjoitettu kunnolla. Mä rakastan oikeesti tätä käsikirjoitusta yli kaiken. Rakastin mun leffamonologi, se oli ihan paras. Se oli kyllä ihan kaikista paras. Hyvä näikö. Ette kun ikinä, kun oon ennen nähnyt, kun... Niitkö. Mut hei, se on sit vielä enää viimeinen video tän jälkeen enää tästä kaudesta. Hauta jäi sit tän jälkeen. Mä haluan vielä ennen tätä sanoa teille kaikille kiitokset tästä näytelmästä. Ilma teitä. Tästä ei oikeesti olisi tullut yhtään mitään. Ja tää oli ihan paras. Tää on niinku... ihanaa olla tehdä tätä koko näytöstä. Siis kaikista paras, missä mä oon ikinä näytellyt. Missä ei ole niin sanotusti rooli, ei juonta. Vain meidän elämästä kertova. Kiitos. Iso kiitos teille kaikille. Kun teitte me, että sain teidän mahtavia ihmisten kanssa tehdä tämä näytelmä. Mutta IMG kiittää. Nähdään seuraavassa videossa. Hautajaiset. Moikka.